Sitten ei saa palkkaa, jos on kauan sairastaa. Kello tulee 4, kello tulee 6. Sitä muka pahenee kesäjuhlipuu. Aion elokuussa 2 viikon loman vielä ottaa. Mennään ruusokkiin kuulla, kuinka Eevu siellä soittaa. Kun mun faija kuuli sen, se sanoi heipä hei! Mennään poikaa pilvijuhliin, päästelläkään ei. Kello tulee 4, kello tulee 6. Sitä muka pahenee kesäjuhlipuu. Kesä jatkuu meillä vielä. Kesä jatkuu. Kesä jatkuu vielä. Päivä arvon rouvat, mitäs teillä Kiitos, on? kiitos.